Pogostan kyläradio. Sarjassamme vanhat historialliset rakennukset, niin olen täällä Arto Liimatan luona kauppatiellä talossa, minkä ilomantsilaiset on tunteneet entisenä PK-talona. Arto, sä voisitko tästä vähän valaista tämän talon historiikkaa, että mitä kaikkea tässä talossa on ollut? Joo, alunperinhän tämä on rakennettu tosiaankin vuonna 1939 ihan tämmöiseksi osuuskauppaliikkeeksi. Ja tämä on tosiaan valmistunut silloin kesällä 1939 ja itse asiassa muutaman kuukauden jälkeen niin siitä on sitten tullut kiire jo evakkoon, kun on alkanut ne sotakapinat yletty tai alkanut täällä Ilomantsissakin. Ja osuuskauppana toiminut pitkälti tuonne 70-luvulle. Tämä rakennuksen yläkerrassa on ollut sitten matkustajakoti ja alakerrassa sitten kahvila tuonne vuoteen 60, oliko se 65 saakka. Ja sen jälkeen siinä on toiminut kirjakauppaa ja kunnanvirasto sieltä 70-luvulta tuonne 80-luvulle ennen kuin tuo uusi hieno virasto sitten valmistui. Ja sen jälkeen on ollut kaikennäköistä, on toiminut toiseen kertaan matkustajakotina ja on ollut turkisompelimaa, insinööritoimisto. Ja sen jälkeen 10 vuotta suunnilleen tyhjillään ja kapiteeliomistuksessa. Ennen kuin sitten vuonna 2000 jostain syystä, niin puolison kanssa sitten huomattiin, että tässä on tämmöinen rakennushirvitys on myytävänä ollut jo pitemmän aikaa. Ja siitä sitten oikeastaan meidän yhteinen taivaltaan talon kanssa lähti. Te olette entistänneet tätä taloa oikein pieteetillä ja siinähän oli lopputuloksena eräänä vuonna. Jokin lehti palkitsi teidät ihan tästä työstä. Kerrotko siitä? No joo, kyllä silloin oikeastaan se alkuvaiheet meni silviisi, että 3 vuotta pähkältiin ja seurattiin tämän talon elämää ennen kuin sitten kapiteelin kanssa tehtiin tästä kaupat ja heti sen jälkeen vuonna 2003 niin kuin alkoi tämä remontointi ja ensimmäinen vuosi purettiin tätä ja pari seuraavaa vuotta oli sitten aika kiivasta rakentamisen aikaa, että tässä on kuitenkin näitä neliötä kaikkiaan 690 ja pinta-alaa sen verran, että siinä rakentamisessakin meni aikaa. Mutta sitten 2006 päästiin huhtikuussa muuttamaan tähän. Itse asiassa heti samana vuonna niin sitten osallistuttiin tämmöiseen vuoden talokilpailuun, joka oli Kiinteistömaailman ja Talokotilehti ja Sampo Pankki järjesti. Ja tämmöinen valtakunnallinen kilpailu ja sitten voitettiin se. Et se oli ihan semmoinen tietysti ihan mukava semmoinen palkinto siitä työstä, että mitä tämän eteen on tehty. Ja itse asiassa sitten 2008 tämä meidän tähkäkonttori nimellä kulkeva rakennus, niin sitten valittiin myöskin Pohjois-Karjalan vuoden rakennuskohteeksi, mikä oli silleen jo aika niin kuin aika iso kunniaosoitus sinällään, koska se oli ensimmäinen tämmöinen pienkohde, että siinä oli isoa myytä valittu ja kaikkia tämmöisiä isoja hienoja rakennuksia. Ja tämä oli ensimmäinen tämmöinen remontointikohde, että se tietenkin tuntui hyvältä. Ja sitten tuossa vielä oikeastaan tämmöinen voisi sanoa, että merkittävin kunniaosoitus tuli tuossa vuonna 2012, kun Puuinfo ja Puulehti järjesti tämmöisen puutalo kautta aikain valtakunnallisen kilpailun. Ja siinä kilpailussa niin tultiin sijoille, siinä annettiin kunniamaininnat sijoille 2-4. Ja siinäkin kilpailussa kaikki muut oli uusia moderneja Suomen huippuarkkitehtien suunnittelemia puutaloja. Ja tämä sai tämän remontoinnin ansiosta niin sitten tämän kunniamaininnan. Tässähän on merittiä kerrakseen ja me istumme täällä yläkerrassa keittiö olohuonesysteemissä. Oikein huljakat tilat ja silmä lepää täällä oikein hienot retro
tyyliin se sisustettu ja aika lailla, että varmaan aika käy pitkäksi täällä ollessa. Joo, ei, että yllättäen vaikka tässä kahdestaan asutaan niin, ja yläkerrassa tosiaan tätä asuinkerroksessa on tilaa 204, niin kyllä tämä koko alue on käytössä ihan päivittäin. Että, ja tuosta tyylistä voi sanoa, että en kutsu sitä suoraan retrotyyliksi, vaan tämä on semmoinen ajaton skandinaavis-japanilainen tyyli, mitä tähän on tuotu. Että täällä on tosi näitä vintage-huonekaluja on paljon, että käytännössä kaikki huonekalut ja muut on niin kuin käytettyä suomalaista designia sieltä 60, 70, jopa 40-luvulta. Että tässä on semmoista hyvin paljon semmoista kerroksellisuutta myöskin näissä huonekaluissa. Ja noin muuten rakenteeltaan, täällähän on käytetty paljon puuta. Kutsutaan itse sitä tämmöiseksi tuupovaarajalopuuksi, koska nämäkin on kierrätystavaraa tuosta entiseltä Tuupovaaran parkettitehtaalta, josta on kaikennäköistä jalopuuta, irokoa, merpauta, tammea, tiikkiä. Sai poistona halvalla ja sitä sitten on pyritty hyödyntämään tämmössä myöskin ekologisessa hengessä täällä, että saadaan niin kuin viimeinenkin hyöty irti tämmöistä kierrätystä. Mennäänpäs vielä sitten tähän talon muuhun käyttötarkoitukseen. Te olette yrittäjiä ja teillä on tässä arkkitehtikonttori ja Tähkä Design -toimin nimet sitten, niin mitä kaikkea te teette? Joo, meillä tosiaan on tämmöinen pieni arkkitehti- ja graafisen suunnittelun toimisto alakerrassa ja voi sanoa, että täällä maaseudulla tai näin niin joutuu olemaan aika monen semmoinen monialayrittäjä, eli tehdään kyllä laidasta laitaan arkkitehti- ja rakennussuunnittelua. No, graafisella puolella tehdään sitten nettisivuja, logoja, esitteitä, kaikkea mitä sen alle kuuluu niin sähköisesti kuin painettua materiaalia myöskin. Toki tällä hetkellä puoliso on Joensuun tilakeskuksella suunnitteluarkkitehtinä, että tämän toimiston pyörittäminen tai konttorin pyörittäminen, niin se on aika pitkälti sitten tässä minun harteilla. Onko teillä tällä hetkellä vieraita työntekijöitä? Tällä hetkellä ei ole. Että aikaisemmin, kun nämä työnäkymät oli paremmat, niin meillä oli kaksi työntekijää. Toinen tosiaankin arkkitehtipuolella ja toinen graafisella puolella. Mutta tällä hetkellä niin tehdään ihan kahdestaan. Kiitoksia Arto tästä mukavasta haastattelutuokiosta. Kiitoksia vaan. Pogostan kylä radio.